tukilukko, että siitä on vaikea päästä ohitse rauhalla pallossa. Pääseekö ohi? Pääsee. Keskitys tulee hyvin ja siihen Kalle Multanen! Näin Kalle Multanen tekee sitä, mitä parhaiten osaa. Puskee pallon maaliin ja näin ollen Kalle Multanen tekee kolmannen maalinsa vihreässä paidassa. Joo, siinä näyttää, että Jaron topparit vähän miettii, että kenen pallohan tämä olisi. Sen just siihen toppareiden väliin tuli Rauhalan keskitys ja Multanen pääsi hyvin puskee. Kokemusta on viime kaudeltakin ihan mukavasti. 16 ottelua, 3 maalia ja sitä rataa. Näin Böling lähettää pallon hyvin sinne kierteisenä matkaan ja sieltä tulee hieno jatko. Puskumaali Pavle Milosaljevic kuittaa, tai oliko se Jovovic? Mulla oli ihan näkökenttä kyllä häiriintynyt, mutta uskon, että se oli Pavle Milosaljevic. Vyskata lähtee keskentä. Jakaa laitaan Hajerman. Niistinen irtoaa hyvin ja lähtee keskustaan päin. Ja näin ollaan jo menossa. Hasan Saada, aina vaarallinen mies. Ja siitä Kalle Multanen siirtää, chippaa pallon yli Rusen Lööfin. Ja näin Jaro siirtyy 2-1 johtoon. Siinä oli monta vai hyvää onnistujaa. Niin anteeksi. Pitää olla tarkkana sun kanssa. Kyllä. Tosiaan, kun itse et tiedä, kumpi on itselle kotijoukkoja. Kevyen perustein vihelettiin, mutta Suomessa täällä viheletään vähän kevyemmin. Ja sieltä tulee takatolpalle pallo ja se menee maaliin ja Milos Josimov. Joo, hienosti selän kautta. Maaliin, takatolpalle. Takahiuksilla. Eli selällä hartialla pisti mä mietin tätä Ruuselöviä 203, että mitä hän tekee, kun hän menee tuonne palloon. Takahashi. Jovovic. Keskitys. Ja hyvä keskitys. Ja näin Manjangu pistää Jovovicin keskityksen maaliin. Ja näin nopeasti pallo Jaron käsiin ja uudestaan uuteen lähtöön. Joo, siinä oli vähän samanlainen tilanne, mitä jarolaiset tuossa. Että topparit vähän miettii, pakki miettii ja Malvet miettii. Ja Manjangu tuli välistä ja pisti pallon maaliin. Saa sitten Ruusenlevolla valppaana siellä. Josimov, ja näin suoraan vetää Josimov sinne ohi Rosenlöfin. Hyvä vapari, hyvä veto. Olisi mielenkiintoista nähdä, milloin Rosenlöfi reagoi, milloin hän näkee pallon. Veto lähtee, just se pomppasi tuossa tämä hidastus. Harmittavasti en nähnyt sitä, mutta...